Tervetuloa AVR Unlocked. Tänään keskustelemme Spirit 9200i:stä, joka on Spirit 9200-sarjan uusin versio. Spirit 9200 oli jo asettanut uuden standardin kaksirivisten hinattavien säiliökoneille. Spirit 9200i tarjoaa useita tärkeitä parannuksia. Esimerkiksi isobusohjaukseen, pyörävetoon, varsimattoon, nappulamattoon, poikittaisrullastoon sekä Clean & Go-bunkkeriin liittyen. Spirit 9200i:n avainominaisuudet: parannettu, älykäs ja intuitiivinen. Kollegani Kristoff esittelee sinulle koneen. Ja nyt käy läpi 6 tärkeintä ominaisuutta 9200i-mallissa. Ensimmäinen kohta: isobusohjaus ja intuitiivinen käyttöliittymä. 9200i on täysin isobus yhteensopiva. Tämä tarkoittaa, että voit käyttää tavallista isobusnäyttöä tai isobus yhteensopivaa traktoria koneen täydellisen ohjaukseen. Käytämme helposti ymmärrettäviä piktogrammina, jotta jokainen voi ohjata koneita vaivattomasti. Lisäksi mallissa on monia automaattisia toimintoja integroituna, jotka tekevät täydellisen sadonkorjuun aloittamisesta entistäkin helpompaa. Toinen kohta: hydrostaattinen pyörävetä. 9200i voidaan varustaa valinnaisesti hydrostaattisella pyörävedolla. Tämä pyöräveto on sekä vasemmassa että oikeassa pyörässä, ja se antaa sinulle 122 hevosvoimaa lisää vetotehoa, joten jopa kaikkein vaikeimmissakin olosuhteissa voit jatkaa sadonkorjuuta. Hydrostaattisen pyörävedon ohjaus tapahtuu traktorin lisänäppäimistöstä, jossa voit helposti lisätä tai vähentää tehoa, joka siirretään 9200i pyöräakselille. Lisäksi, koska järjestelmä on isobusohjattu, 9200i tunnistaa automaattisesti, liikkuuko traktori eteen vai taaksepäin, ja säätää hydrostaattista pyörävetoa sen mukaisesti. Kolmas kohta: Clean & Go-säiliö. Spirit 9200i on varustettu säiliöllä, jonka kapasiteetti on yli 8 tonnia. Lisäksi säiliöpohjan ja tyhjennyselevattonin välillä on tarjolla lisäseulontakapasiteettia. Ja voit aina purkaa noston aikana, joten sinun ei koskaan tarvitse pysäyttää sadonkorjuuta purkamisen ajaksi. Neljäs kohta: poikittaisrullasto. Tämä poikittaisrullasto mahdollistaa lisäpuhdistuskapasiteetin. Eety muuttamatta perunoiden kulkusuuntaa koneessa. Eli ei suunnan vaihtoa, mutta todella suuri lisäys puhdistuskapasiteettiin. Lisäksi tässä poikittaisrullastossa on ylimääräinen kumirulla, joka poistaa varret tehokkaasti perunoista. Tämä on ainutlaatuista markkinoilla. Kohta 5. Hellävaraisuus. Spirit 9200i:ssä on matalin pudotuskorkeus, nostamaton ja seulontamaton välillä. Tämä on mahdollista, koska varsimatto ja seulontamatto ovat niin lähellä toisiaan. Matalan pudotuksen ansiosta perunat siirtyvät todella pehmeästi ja tasaisesti ilman, että sato vahingoittuu. Kohta 6. Täyshydraulinen käyttö. Spirit 9200i on varustettu täyshydraulisella käyttöjärjestelmällä. Tämän ansiosta mattojen nopeuksia voidaan säätää yksilöllisesti toisistaan riippumatta. Se mahdollistaa myös useita automaattisia toimintoja, jotka takaavat aina parhaan sadonkorjuuskapasiteetin kaikissa olosuhteissa. Yhteenvetona Spirit 9200i on hinattava perunannostokone, joka on sekä peruna- että käyttäjäystävällinen ja tarjoaa maksimaalisen sadonkorjuu- ja puhdistuskapasiteetin kaikissa olosuhteissa.